Seinäjoen kaupungin ja TEMin välisen innovaatiotoiminnan ekosysteemisopimuksen hankerahoitushaku on nyt avoinna. Deadline meillä on 18. marraskuuta. Me mielellään sparrataan ihan jokaista toimijaa, joten ole yhteydessä, niin katsotaan yhdessä, että mitä voidaan tehdä. Ja tämähän on osa kestävän kaupunkikehityksen ohjelmaa, joten saa näkyä se kaupunkilähteisyys myös sitten niissä hakemuksissa. Meillä on kolme eri tavoitetta näissä ruokajärjestelmän kestävä uudistuminen painopisteen alaisuudessa olevissa teemoissa. Ja ensimmäinen näistä on verkostojen yhteistyö. Eli voit hakea hankkeita, jotka liittyy siihen, että miten saadaan esimerkiksi TKI-toimijat ja yritykset, innovaattorit, rahoittajat työskentelemään vielä tiiviimmin yhteen. Toinen tavoite on sitten kestävyysmuutos, eli miten tästä kestävyydestä saadaan uutta liiketoimintaa, esimerkiksi kuluttajatuntemusta, digitalisaatiota siihen liiketoiminnan keskiöön ja niin edelleen. Ja kolmas tavoite meillä oli. Sehän liittyy sitten näihin tulevaisuusinvestointeihin, eli mitä tullaan esimerkiksi rakentamaan tai hankkimaan yksityisellä tai julkisella puolella. Ja mitenkä yritykset pääsisi niihin mukaan. Ehkä niitä voisi käyttää kehitysalustoina, testausalustoina. Tähän liittyen haetaan hankkeita myös. Mutta hae mukaan. Kyllä. Eli ole yhteydessä rohkeasti meihin. Jutellaan yhdessä sun hankeidea auki. Me mielellään tosiaan sparrataan ja viilataan sitten yhdessä sitä hankehakemusta siihen loppuun. Ja tosiaan lisätietoja saat meiltä. Ja Inton nettisivuilta löytyy tarkemmin näistä tavoitteista ja toimenpiteistä sekä myös sitten Eura 2021 sivuilta. Yes.